Okei, tästä se lähtee mä ajattelin blogin pitämistä alkaa suorittaa ja mun tarkoitukseni täällä mun blogillani on löytää yksi asia maailmasta, mistä ihmiset on kaikki samaa mieltä. Ihmiset on päivästä ja yöstä ja ruoan mausta ja mistä kaikista aina eri mieltä, mutta löytyisi yksi sellainen asia, mistä ihmiset olisi kaikki samaa mieltä. Ja mä oon kiinnostunut koodaamisesta, ylipäätään lyriikasta, äidinkielestä ja siis ennen kaikkea mä oon kiinnostunut siitä, että mikä meillä kaikilla on varmasti yhteinen kielemme. Esimerkiksi kun sanotaan kyllä, niin ja sitten kun ei, niin Se semmoinen kieli, mikä meidän yhteinen kieli, mitä me kaikki ymmärretään, ja mä koitan löytää sen juuret. Joten tästä se lähtee. Mä oon Sami Syvänen. En oma hyvänen. No, kai sitten ihan hyvän näköinen. Herra ja rouva rauhaa.